Mutta nyt tässä kohtaa näkyy selvästi iso punkki. Ja se on hyvä, kun tää turkki on leikattu. Nyt mä oon leikannut sen tälleen lyhyeksi, niin se näkyy hyvin. Mutta tää on paras työkalu siihen. Tää on niinku tällainen lasso, että kun tästä painaa, niin sieltä avautuu tollanen juttu, joka sitten kieritetään sen punkin ympärille. Ja sitten tehdään näin. Mä haen tripodin tähän ja sitten voidaan asettaa se jotenkin silleen, että se näkyy. Punkki on sulla. Otetaan se pois. Noin vaan. Ja siinä on meidän punkki. Älä syö sitä. Se lähti helposti irti. Oli tosi iso. Nämä kyllä paisuu, jos katsoo niinku sormea. Se näytti, että se lähti elävänä irti, mikä on hyvä. Hyvä juttu. Raukka ei pääse mihinkään, kun on masu niin iso. Maha on niin täynnä ruokaa, ettei päästä mihinkään liikkumaan. Katsotaan, mitä sä oot syönyt. Mitä on punkki syönyt? Hei, älä nyt mene syömään sitä. Mä paukautan sen tästä pinsetillä. Ilkeä otus. Kova kuori tämä on. Nyt se meni läpi. Okei. Aika paljon verta. Vähän niinku mustikka. Aivan niinku mustikka tämä on. Ei se ihan niinku pelkkää vertaa, että se on vähän niinku tollaista mömmöä. Jotenkin se on jo alkanut sitä sulattamaan. Katsotaas nytte. Katsotaan jäikö siitä mitään jälkeä. No joo, kyllä siitä aina tollasesta vähän jää jälkiä. Näyttää, että se imukuppi, se iso, vähän jäi tonne. On ikävää, mutta kyllä se sieltä ajan myötä tulee. Hyvä paikka. Pitää varoa noita pensaita ja puskia nyt kesän aikaan, niin se on paljon punkkeja. Ne kasvaa tosi nopeasti, kun eilen illallakin mä katoin tarkasti siis kaikki alta, niin en nähnyt oikein mitään. Ja sitten tänä aamulla niin oli noin iso punkki kasvanut. Että yön aikana se oli
Se oli ottanut hyvä Juuso. Hyvä paikka.